Mahvialan kunta sijaitsi Viipurin ja Vainikkalan välisen rautatien länsipuolella. Sen naapurikuntia olivat ennen sotia Ylämaa, Lappe, Nuijamaa, Viipurin maalaiskunta, Viipuri ja Säkkijärvi. Mahviala kuului jo 1300-luvulta lähtien Viipurin seurakuntaan, josta erosi Säkkijärvi vuonna 1572, Koivisto vuonna 1575, Johannes vuonna 1859, Nuijamaa 1906 ja Vahviala vuonna 1919. Viipurista erotettiin Vahvialan kuntaan 11 kylää, ne olivat Hanhijoki, Houni, Hovinmaa, Järvenpää, Kintere, Louko, Löytömäki, Nurmi, Rakkolanjoki, Tervajärvi, Tervajoki, Vahviala ja Vanhakylä. Säkkijärvestä erotettiin Vahvialan, Häsälän ja Rakkolan kylät ja Lappeesta Hiivaniemen kylä. Vahvialan pinta-ala oli noin 300 neliökilometriä. Asukkaita kunnassa oli tammikuussa 1938 5963 henkeä. Vahvialan luovutettiin Neuvostoliitolle 1940 ja 1944 rauhassa. Tuolloin kunnasta jäi Suomen puolelle 10% kunnan pinta-alasta. Nelitettiin Ylämaahan ja Lappeeseen. Vahvialan nimen taustalla on Vahviala-niminen kylä, Vahvialan mäki ja samanniminen maatila. Viipurissa oli myös paikka nimeltä Vahvaniemi. Vahviala-nimi löytyy jo vuoden 1544 asiakirjoissa ja nimen pohjana lienevät Vahvialassa käytetyt sukunimet Vahvanen ja Vahvelainen. Vahvialan kirkonkylä perustettiin vuosien 1919 ja 1921 välisen aikana, jolloin Vahvialasta tuli itsenäinen kunta. Vahvialan läpi rakennettiin 1800-luvun lopussa Helsinki-Viipuri-rautatie. Vahvialan kunnan alueella rautatieasemia oli Nurmin ja Ovinmaan kylissä sekä Seisakit, Loukon, Hounin ja Ämeen kylissä. Vahvialan pääelinkeinona oli 1900-luvun alussa maa- ja metsätalous. Peltoa oli kunnan alueella yhteensä 4770 hehtaaria. Suurimpia tiloja olivat laihutusmaahovit, niitä oli muun muassa Nurmin, Tervajoen ja Hovinmaan kylissä. Hovinmaan kartanon pinta-ala oli 490 hehtaaria, Rakkolanjoen kartanolla 390 hehtaaria ja Tervajoen kartanon pinta-ala oli 539 hehtaaria. Possanlinnan kartanon 1064 hehtaarin maa-alue jaettiin 1900-luvun alussa asutustilallisille. Vahvialan ensimmäisiä teollisuuslaitoksia olivat Tervajoen kuparitehdas 1700-luvulla. Samaan kylään perustettiin vuonna 1856 saippuatehdas. Nurmin kylään perustettiin saha vuonna 1812. Kintereen kylään perustettiin puolestaan vuonna 1860 puuhiomo, joka muutettiin vuonna 1866 paperitehtaaksi. Vahvialan teollistuminen alkoi todenteolla 1800-luvun lopussa ja vuonna 1938 yli 40% vahvialaisista työllistyy teollisuuden työpaikkoihin. Nurmin kylään perustettiin sulfiitti, sellulosatehdas, saippua ja huopatehdas sekä myöhemmin kumitehdas. Hovinmaan kylään perustettiin paperitehdas ja tiilitehdas. Rakkolanjoelle perustettiin kaakeli- ja uunitehdas. Hovinmaan paperitehdas aloitti toimintansa vuonna 1873. Paperitehtaan rakennuksia oli vielä 2000-luvun alkupuoliskolla Rakkolanjoen varressa. Rakkolanjoki Oy:n kaakelitehdas perustettiin Hovinmaan aseman läheisyyteen vuonna 1877. Se valmisti kaakeleita, uuneja, kattotyljiä ja salaojaputkia aina vuoteen 1930 saakka. Nurmi Oy:n tehdas perustettiin vuonna 1879 Nurmin kylään ja siinä valmistettiin aluksi ruokailuvälineitä ja luistimia.
Tehdas laajensi toimintansa perustamalla sulfittiselluloosatehtaan, mutta se lopetti toimintansa jo vuonna 1929. Tehdas muodottiin tuolloin kumitehtaaksi ja siellä valmistettiin kumisaappaata ja erilaisia urheilujalkineita. Vuonna 1930 tehtaan osti Suomen Kummin tehdas Oy ja se valmisti kenkiin kumikorkoja ja lattiapäällysteitä. Vahvialan kunnan toimisto oli vuonna 1938 Nurmin kylässä. Kunnalliskoti sijoitettiin Kintereen kylän huvilaan. Kunta oli jaettu 1938 11 koulupiiriin ja kansakouluja löytyi lähes kaikista suuremmista kylistä. Vahvialasta tuli itsenäinen luterilainen seurakunta vuonna 1919. Vahvialan luterilainen kirkko valmistui keskelle Mäntymetsää syksyllä 1920. Vahvialan hautausmaa perustettiin Rauhanmaa-nimiselle paikalle kirkonkylän läheisyyteen vuonna 1915. Vahvialan hautausmaalle on haudattu 800 vahvialaista ja hautausmaan keskelle perustettuun sankarihautausmaan 75 sankarivainajaa. Arkistotietojen mukaan Vahvialassa syntyneitä menehtyi talvi- ja jatkosodassa 58 miestä, heistä 11 miestä katosi. Vahvialan kirkko tuhoutui jatkosodan alussa kesällä 1941. Jumalan palveluksia pidettiin jatkosodan aikana kirkonkylän pappilassa. Talvisodan aikana Vahvialassa ei taisteltu, mutta muutamia Neuvostoliiton pommikoneita pudotteli pommeja Vahvialan teollisiin laitoksiin. Talvisodan lopussa vahvialaiset evakuoitiin osittain punkalaitumelle. Jatkosodan alussa Vahvialan rakennuskannasta lähes puolet tuhoutui kesän 1941 taisteluissa. Jatkosodan aikana Vahvialan kylissä olevia rakennuksia korjattiin aina kesään 1944 saakka. Uusi evakkomatka alkoi jo kesäkuussa 1944.